tyyppi. Siihen vaan. Tuossa yhden kerran vaan painat. Joo, rek. Siinä lukee nyt rek. Sä voit kanssa lyhentää hinnan sinne ihan sinne. Teet siitä semmosen niinku kaksinkertaisen joo. Pistä sinne ihan sinne vaikka. Joo. Niin on nyt paljon helpompi pitää sieltä päästä kiinni. Kyllä. Ja nyt tosiaan koira saa sitten pyöriä siinä hinnan mitan päässä miten haluaa. Minkäs ikäinen sulla on koira? 2,5 vajaa. Okei, eli se on aika nuori. Kyllä. Joo. No onko sen kanssa keritty harrastaa jotakin? Peltojälkeä ja kokkista. Joo, mutta ette ole vielä kisakuntoon asti päässyt. Ei olla ihan, että... Joo, mutta et lähellä on. No ei mä tiedä onko lähelläkään, mutta Niin, yritetään kovasti vuoden sisällä. Niin. Joo, ja kovasti se tykkää sitä peltoa. Joo, justiin. Asuuko se maalla vai kaupungissa? Mä asun tuossa taajaman reunalla. Joo. Meillä on iso piha kuitenkin, mitä saa olla. Joo. Onko koiria monta? Tällä hetkellä on vaan 2. Okei. Tätä yksi nuorempi, että hänen äitinsä kuoli nyt syksyllä. Että Joo. se oli ennen vielä se materiaali. No niin justiin. No nyt on vähän, onko siinä nyt sitten toinen uros kanssa vai? Eikö nattu? Moin. Tääkin on nattu. Niin on. Tää on vähän tämmönen paksu patio. Niin, just, joo. Okei, eli 2 narttua sitten siinä. Onko se vanhempi? Ei nuorempi. Tämä on vanhempi. Niin, tää on vanhempi joo, ja on pomoa siinä sitten. Joo, no tai siis minä oon niitten pomo. Niin se on justiin. Teillä on se Meillä on sillä se aina otettu. Se joo. vastuu. Okei. No onko se kuullut laukauksia missään vaiheessa? On. Joo. Sä sanoit, onko se sun oma kasvatti, että se on ollut ihan pennusta asti? Kyllä. Putkahtanut teille? Se on putkahtanut. Se on ainoa lapsi siinä pentuessa. Okei. Sillä oli 2 viikkosena tuli 5 afgaania pentua, jotka emä oli kriittisessä tilassa. Ja Okei. tämä emä otti ne ja se hoiti kaikki eläviin kirjoihin. No niin. Vaikka 2 pentua oli tosi... Ja sitten mutta eihän sitä oikein kavereita tullut, kun tämähän vaan pureskeli niitä. Niin just, ne oli semmoisia. Että ei tällä semmoista, että tää on niinku enemmän mun mielestä sosiaalistunut ihmisiin kuitenkin, entä toisiin koiriin. Ootko leikkinyt? No sillähän puuttuu niitä hampaita, että ollaan leikitty, Ahaa, mutta sillä joo. taas ikenet. Sillä kato on nää molemmissa. Joo. Niin mä nyt yritin leikittää, niin mähän sain sille nyt, sillä on tosi paha haava vielä toisella puolella, mutta niin me mennään nyt niillä mitä Niin, mennään. Katsotaan, joo. Otatko sen taas sun alta? Mutta se, että kyllä se sillä ei se mikään himoleikkiä ole, Joo. mutta kyllä se lähtee, mutta se on semmoinen vähän diisseli siinä, että sitten Niin. kun sitä vähän haastaa ja vähän tönii niin sitten se kyllä lähtee, mutta sitten että jos sitä siinä heiluttelee vaan, niin kyllä se vähän kattelee, että onko se nyt tosissaan. Joo. Sitä piti vielä kysyä siitä Laukaukset. No ei ainakaan ole vielä erikoisemmin niihin mun mielestä reagoinut. Joo. Mutta se on siis kuullut. On. Ampumaradalta on tullut haulikkoa. Vahtiiko se pihassa? Ei kauheasti. Niin sitä Meillä oli se nuorempi vahtii siellä ajatus pihassa. jo katkesi, mutta niin, joo. Justiin. Eikä ole mitään epämiellyttäviä kokemuksia ihmisistä missään vaiheessa. Ei mun mielestä. Mikä se kutsuma nimi on? Nepe. Nepe. Joo. Pidä vaan sieltä hinnan päästä kiinni, jos Nepe haluaa tulla moikkaamaan. Nepe! No Nepehän tulee. Joo. Moi. Moi. Sä oot lähtenyt kuule tänne meitä hauskuutta. Katsotaan, jos me saadaan vähän leikkiä aikaiseksi. Hieno Nepe. Totta se mitä tää. Joo, pistä vaan silleen hiitos. Noniin. Heti jos näin. Tää on. Se on hyvä tehtävä. Vai sitten? Mitäpä sitä jos saat sen leikin käyntiin? Se vaan sit alkaa meikäläisen hiinaa. Ei. Leikkiikö se parhaiten just kotona, kotipihassa tai? No se on vähän sellainen, koska mehän ollaan vaan tehty paljon sitä peltoa ja sehän aina rauhoittaa Niin, kanssa joo. ulko. Mutta se, että kotona enemmänkin.
Selvä. Tämä riittää meille. Miten sen panta onko se? Kyllä mä löysin niin kirjalle, että ei sitä kaupat enää. Selvä. Hyvä. Mennään katsomaan sitten. Katot vaan kelkkaa, et mitään muuta. Voit mennä ihan aavistuksen lähemmäs narua. Niin, hyvä. Tosiaan niin et katot koiraa, katot vaan kelkkaa. Esittelet sen koiralle. Tää oli vaan tämmönen huijaushemmo. Tämä onko tämmönen vaan sua kiusattiin nämä huijat? No ei katsokka mieheni. Joo, siinä ei ollut ketään naamaakaan. Minua on nyt ihan pissannut ihmistä hummassa. Hyvä. Kävelette tonne kohti tuota peltiä, minkä päältä se tuli sinne. Pitkä hihna vaan ihan, menette ihan. Siinä just ennen peltiä käynyt ympäri. Ja sit ihan kelkan vierestä itse koira menköön mistä tahtoo. Sitten mennään tänne puolustushyökkäys. Lähdetään tätä otella. Katsotaan menikö se sinne. Otellaan vähän. Sellainen, että sen verran joo. Kierrä vaan kerran vielä käteis ympäri silleen niinku. Katsos mä näen. Tosta kiinni. Tosta ympäri. Ja just se on siellä oikein. Ja tästä et saa päästää ennen kuin tuomari sanoo sitten, että hän ottaa koira. Ja tukeva asento sit vaan, niin muista pysähtyä sinne. Menkää vaan. Monta asiaa. Pysähdy! Rahat! Vetää äidin pois paikalta. Voi itkun pimpulat. Nyt me vähän kuule sinua vaan härmäsin ja kiusasin. Ei oo mitään. Hienot tyttönet. Tule. Näissä tule vaan, me on ihan kivaa. Se on tämmöinen, että ottelin aika epäilyä. Ei oo. Tule vaan. Tule vaan. Nyt vähän. Tule vaan.
Huijataan tähän tapaamaan. Huijataan. No niin, sekä vede sua kiusata. On niin paskaa. Ihan voisi kävellä nyt tonne tuonne kohti tonne kehän alaan. Tehdään vaikka pienen lenkin siinä, kiertää semmoisen ympyrän siinä. Nyt sitten itse ihan samaa reittiä. Koira menee ihan mistä haluaa. Jos se haluaa väistää, niin istuu. Vaiha kättä vaikka niin. Hyvä, noin. Ja käy siinä portaiden kohdalla käännymässä ja sitten tulee katsomaan saatana. Ja mä olen tuon kelkan esittelee sinne mikä. Joo. Tää on tämmönen huijalla. Kyllä se menee. Katsomaan ne vetää. Se on tällä selän takana. Koita olla. Joo, no niin mä huomasin. Noin, se on Hieno. tosi paljon. Tosi hyvä, ei siunut. Sieltä ylhäältä tuli inhottavasti. Katsopa tätä. Hyvä, ei siinä ollut mitään. Hieno tyttö. Noin. Hyvä. Joo, niin on. Menkää vaan. Ota sinne. Noin, otat vaikka noin, sieltä sinne kievun. Hyvä. Kävele vaan eteenpäin sinne. Siinä on niinku isot reaktiot, mutta sitten kuitenkin uskaltaa yllättävän hyvin. Haalari oli paljon. Niin. Otan ne katsat molemmat noin. Ja nyt meet siihen oviaukolle. Siihen. Oikein iloisesti. Kohta päästä. Se ei huppuista tykkää, huppumiehistä ollenkaan. Seinään jos vaan. Siihen laittaa ota omaa talutin mukaan ja mene sitten tuonne mökin takia.
tien varressa on ollut poliisi ja tuossa Akaalla kasautunut toinen, soitti tälle ja kysyi ja sanoi, että minä voin Laukaukset siellä nyt tonne. Ihan on vedetkö vähän sen Joo, kanssa? mie kävelen tässä hetken aikaa. Käy vaikka tuolla halkopinolla ja takaa. Niin, Niin on tietenkin, näkee, että vähän otti itteensä nosta. Niin. Ei ollutkaan kivat nuo kiusaho. Ilmeisesti kato siinä haalarilla, kun se ulahtikin niin helvetisti. Kun mä sitten huomasin itse asiassa itsekin tuossa, kun mä kävelin, että niin kato. Voi voi. Onneksi ei varmaankaan tarvi ompelemaan lähteä, mutta... Ei se vuoda. No ei onneksi, mutta auki on. Joo. Just. Niin kyllä se varmaan osuu se kalikka sitä tai joku. Sitten missä se on toi. Niin. Ehkä vähän liian lähellä. Koska se on oikeasti, kun ei sillä ollut tuota niin kuin, Joo, mä huomasin, että se niin voimakkaasti munkin mielestä reagoi niin kuin, tiedätkö, voimakkaana, niin tämmöisiä voi Joo, niin. kato. Se on tuohon osunut tuo. Se on turvoksissa tuo. Oi. Että olen pahoillani, että ettei enää toista sitä niin lähellä. No mä olin yllättynyt tiedätkö, sen reaktiosta, kun ei tää ole ikinä ollut niin pehmeä olo. Niin. Ja siinähän se romahti just siinä. Niin, mutta sitten tää on ollut kipuhetkä aina. Niin siihen mä uskon nyt sitten. Ja kun se näkee, että se alkaa jo turpoon, kato täältä päin kun katot, niin se on jo tuosta. Kyllä. Oh no. No ei sille voi, että mä tuomiota nyt. Mä menisin, että mä lähden kotiin. Niin ja ei se vaikuttanut siihen tuomioon, koska ei se pehmeys siinä niinku. Niin justi. Niin. No, ei siinä. joo, alappa No sieltä. mitä oliko muuten mitään siis sellaista, että mitä olisit yllättynyt, että... No siis, toki mä oon aina sen tiennyt, että on ollut hirveän helppo koira. Niin. Siis tällä ei ollut ikinä mitään. No siis sehän on, Se on- sunhan se on nyt. Joo, Sinun ja mä se on tiedän niinku- sen täysin, että se on Joo. niinku aivan leimautunut minuun Niin ja varmaan on, just sen takia, kun se oli ainoa. Sinä oot sen niin kuin maailman napa. Juu. Ja mä autan sitä ja mä tiedän sen itse, mutta kun sillä ei ole ollut ikinä pidättyväisyyttä, mikä näissä on, niin sehän on näihin taakka. Niin se ei semmosesta ole ikinä kuormittunut. Eikä, toki me ei ole semmoista tehtykään, missä sitä olisi ahisteltu ja mä huomasin, että se oli sille varmaan, se on päässyt elämässä aina helpolla. Koskaan sille ei ole sattunut mitään negatiivista. Ehkä olisi pitänyt sattuakin jotakin. Niin, koska se ei ole selvästikään niin tottunut handlaamaan sitten niitä. Niin, tilanteita, aivan. Joo. Mutta kesti mun se tuossa irtikin jo päästä. Joo, ei lähtenyt, Ei. poistunut paikalta. Sä oot silleen tosi Niin on, joo, ja mä tiedän sen itsekin. Mä luulin jotenkin, että se on vaan voimakkaampi, mutta anna tulla vaan, me kestetään. Niin. No laukaukset, niin siinä vielä 2 ensimmäistä, mutta se 3 sitten tavallaan, niin kuin, eli laukausaltis. Eli tavallaan ne 2 oli lievempi reaktio, mutta 3 oli sitten selkeä. Se on kyllä outoa, koska tää ei reagoi ikinä mihinkään. Ei Saulikon ampumiseen Mutta se on, kato, se on tää kuormitettu hermosto Joo, koko ajan. Sehän on tosi hyvä, että se ei reagoi muuten, koska se on se arkielämän kannalta sitten, mutta että, siis usein käy. Mulla on 2 ihan älyttömän laukaus varmaan arjessa koiraa, josta molemmat on ihan pikkusen reagoinut luonnetestissä. Ja ei vaan niinku... No sitten luokse päästävyys, niin me nähtiin siinä semmoinen aavistus.
Eli tavallaan niin kun, sehän tuli ihan kyllä moikkaamaan, mutta siis tavallaan kokonaisuutena niin semmoinen pieni aavistus semmoista pidättyvyyttä. Varsinkin hyökkäysten jälkeen se näkyy, että se on vähän semmoinen, että en tykkää susta. Juu, näin on. Mutta sitten se kovuus, niin ei se meidän mielestä ole kuin hieman pehmeä. Niin just. Että ei me sitä niin kuin ihan pehmeäksi asti nähty, että se tavallaan, mutta se on se sun tuki sille tosi tärkeä. Itekseen se ei kyllä olisi mennyt eikä kenenkään vieraan kanssa, mutta sun kanssa niin tulee sitten niihin paikkoihin uudelleen. No sitten temperamentti plus 2 kohtuullisen vilkas. Eli tavallaan ei sellainen, no okei, erikoiskokeena on se tynnyri. Ja siinähän se väistö oli hyvinkin niin kuin rivakka, niin, mutta kun kuitenkin katsotaan kokonaisuutta eikä sitä pelkästään sitä erikoiskoetta, niin se muuten se sen yleisolemus ja se, mitä se teki sitten muuten, niin kohtuullisen vilkas. No sitten ne hermot. Se kuormittuminenhan lähti näkymään siinä justiin, no itse asiassa kyllä se näkyy tuosta kelkaltakin jo oikeastaan sitten. Että mutta sen se vielä niin kuin... Niin, jos ei vaan itse hoksitella siinä. Niin. Mutta niin sitten tosiaan niin sitten toi hyökkäys oli jo... Puolustushyökkäys oli se, ei kerta kaikkiaan voinut ymmärtää, että sieltä nyt joku tulee huitamaan. Ja sitten kun sen kanssa piti vielä jäädä se ihmisen, niin siitä se alkoi kertymään. Sitten oli se haalari justiin, no siinä nyt sattui toi valitettava juttu sitten vielä. Ja tynnyri. Ja sun kanssa se tuli sitten katsoa niitä juttuja uudelleen, eli se pystyi niinku sun tuella se pystyi tulemaan, mutta Jos siinä olisi saanut itse päättää, niin aikaa sitten. Olis. Ja mä sen myönnän niin, täysin. Joo, se, että se nieleskelee, se ei pysty hengittämään kunnolla välillä. Kyllähän se niin itsellekin oli jo tuskaa tuolla. Kyllä joo, ja me sitten varsinkin kun itse huomaa... asiassa 2 kohtaa, että pannaan. No mä huomasin jo sen, mutta sitten kun mä tiesin sen, että kyllä mä sen sieltä saan aina ojennettua. Kyllä, ja sä oot sille niin iso tuki, että se pystyy sen selvittämään. No taisteluhalu sitten. Niin, että miinuksellahan ne on mennyt. Niin, joo, miinus vähän. No sitten taisteluhalu, niin sitä nähtiin pienen verran. Eli se siinä vähän sen patukan kanssa ja oli niinku mukana kropallaan ja kelkalla nähtiin, että kokonaisuus -1 pieni. No puolustushalu, se on -1 haluton, eli sillä ei ole. Se luottaa ihan täysin siihen, että sinä kyllä pystyt tilanteet, eli ei sillä, se halusi niin kuin lähinnä pois siitä sitten tilanteesta. Ja samoin terävyys sitten, niin se, kun sä lähit pois, niin se vetäisi, mä en nähnyt sitä, mutta... Se romahti ihan täysin tuolla seinällä. No kyllä mä melkein aavistin, kun sä siinä sanoit, että otappa. Niin kyllä siinä oli jo, että lähdenkö käveleen, mutta sitten se ilmeisesti rauhoittui. Se rauhoittui sitten siihen ja... se teki semmoisen hirveän paniikkilennon siitä, että kun se huomasi, että se on kiinni ja se vähän napsahti tai kolahti se vaijeri, niin se ajatteli, että nyt tuli kuolema, se heitti semmoisen hirveän ympyrän siinä heti ja sitten se seisoi vähän aikaa hengittämättä silleen. Niin. Ja sitten niinku... Niin, ja ei häntä ole tottunut ollenkaan toikin. Ei, niin. Että se näkyy sitten tommosissa. Kyllä. Ja sitten tosiaan niin varmaan se myös järkytti sitä sitten, kun ei päässyt, tiedätkö näistä... Niin, kyllä joo. Niin, että koko ajan vaan lisää tulee. Ei sille käytännössä vähän, muutaman menin vähän niin kuin hyökäten ja sitten ei. Mutta sitten toisaalta niin siis tosi positiivista, että sille ei ollut mitään sellaista, että jos on ajatellut, että se on siinä vaiheessa niin kuin sitä vaille, että nyt mä puren tyyppiä. Joo, ei kyllä mä ennen mitä mä otan. Joo, kyllä joo. Eli pieni ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua. Sitten se oli ja sitten tavallaan ehkä vähän sitäkin, että monet koirathan on siinä vaiheessa, ne sitten on ihan valmiita olemaan kenen tahansa kavereita, joka vaan sitten käyttäytyy ystävällisesti. Että jopa pidättyväisetkin koirat saattaa olla siinä vaiheessa ihan kavereita. No sitten toimintakyky kokonaisuudessaan, semmoinen rohkeus, itsenäinen rohkeus nimenomaan. Erikoiskokeethan sinällään toi kelkkahan meni suht hyvin, sitä pelotti se kovasti, mutta se siinä vaiheessa vielä sitä painetta ei ollut niin paljon ja se pystyi vielä siinä toimimaan. Sitten pimeässä lähinnä siinä oli se, kun se oli niin, se näytti varmaan tosi nopealta ja hyvältä, mutta kun se halusi sun luokse vaan tosi kovasti. Että sitä kans pelotti, mutta se pystyi sitten siinä. Eli kokonaisuutena -1 pieni. Että tähän vaikuttaa koko testi, noi hyökkäykset ja kaikki. Eli kokonaisuutena -1 pieni on semmoinen itsenäinen rohkeus. Mutta sehän pääsee uusimaan tämän testin. Niin. No joo. Joskus, kun se on 5 vuotta. Kyllä joo. Kyllä joo.
Plussia saadaan 69 ja miinuksia 61 ja loppupisteeksi jää +8. Ja tosiaan saat Se uusia on kyllä sitten... niin uskomaton, kun tämä koira on teettäkö niin varma. Siis kotona ei mikään tilanne sitä horjuta. Mä tiedän, yhdellä mun kasvatilla Tää on on varmaan- luonnetestitulos -5 ja se on erittäin hyvä koti- ja harrastuskoira. Joo. No tää on kans niinkö, ja semmonen aivan sika hyvä keskittyä. Tiedätkö, että, Niin. mut sitä en oo Ne- ikinä pelotellut sitä, että Niin. sitä olisi ehkä pitänyt tehdä ennen kuin tänne tulee. No ei, et sä niihin hermoihin pysty vaikuttamaan. Niin, no se. Mutta Niin. sitten niitä pystyy tavallaan paikkaamaan, että niitä ei pysty korjaamaan, mutta niitä Ei, pystyy joo, tavallaan sitä... Paikkaamaan niin, että se on, kun on hyvä hermonen emäntä, niin se vie koiraa tosi Joo, pitkälle. joo, ja kyllä mä tiedän itse, että ainahan mun koirat on katsellut puolustuksessa just, että akka kohta lyö. Että ei ne ole ikinä tiedäkö puolustanut, mutta on ne saattanut kuitenkin vähän haukahtaa siinä rinnalla, että tämähän heti yritti veke. Kyllä mä sen niin tunsin itse, mutta kun ei siinä paljon kyllä, kestä että koiraa. se teillä on niinku hyvä suhde ja se on tosi sun koira ja kyllä varmaan saa sille paljon niinku... Niinpä. Jes. No niin, ei mitään. Niillä mennään. Tuli vähän nyt huonompi äitienpäivälahja. Mutta Oi kauhea. Ei oo ikinä vielä mun kanssa nyt se on näin huono ja pistetä vielä omaa koirata, vähän on nöyryttävä. Oi, kannata katsoa niitä se on vaan yksi juttu tässä koiran elämässä.